Jaha, se olisi taas päivä. Pitkästä aikaa. Tehdäänpäs elektroniikkakerhoa tuossa vähän tuommoista pätkeä, niin tuommoinen löytyi langaton ovikello tuolta kuopista ja sinne sitten on tuommoinen lähetin siinä pikkunen, eli tuosta painaa, niin se kantaa jonnin matko, olisiko 100 metriä tai semmoista hyvissä olosuhteissa, niin siinä on valo ja iäni ja saat muutettua tuosta ja volyymea ja kaikkea. Niin katsotaanpas miten tuo saa tässä nyt kun painetaan nappia. Joo. Kyllä se näkyy pelloa ihan hyvästi. Nyt olisi sitten tuosta semmonen motivikaatio tullut mieleen, että kun niitähän on joskus tehnyt semmosiakin virityksiä, että tuo tulisi sisälle. Panno sen seinälle vaikka jonnekin ja tuosta sitten ratio kaako-ohjaamista niin viritetään sitä sen verran, eli tuo nappi etitään sieltä ja tinaattaa siihen vähän johtoa perään. Sitten pannaan siihen tuommoinen mikrokytkin, missä on lippa ja niin siitä kun painaa, niin se naksahtaa ja se kytkötiellä sitten kädet yhteen. Eli suohan kytkin toiminto siihen aikaan tuolleesti. Niin tästä olisi tarkoitus tulla semmoinen niin kuin postilaatikko hälytin, eli kun postiukko käy sitten tiputtamassa postilaatikkoon tuolle, niin luukun kun aukaisuu siitä, niin tuo mikrokytkin veivottaa sitten siihen kiinni sillä tavalla, että niin se tekee tuon kytkin toiminnan tuolla tavalla ja tuo mutikka lähettää sitten tähän vastaanottimeen signaalia ja äänimerkki ja valo tulloo siitä kansa tuolla vissiin, eli posti olisi silloin tullut. Katsotaan suohanko tähän yhtä pitemmäksi tuota kantomatkoa. Tämähän on 433,5 MHz lukkoa tuossa tuo taajuus, niin nehän on yleensä tehty silleen, että nipiirilevylle on tehty joku semmonen antennikieppi vaan tuolla tavalla. Eli sen kantomatka ei ole hirveän pitkä, mutta niin jos siihen saisi vähän roikkoa jatkeeksi niin kuin antenniksi tuolla viisi, niin silloin se kantomatkakin pitäisi sitä vähän pitentyä. Teekat siinä sitten kun ruvetaan purkamaan, katsotaanpas mistä tämä aukii tämä systeemi. Tuokat se pitäisi ensin lähteä tuosta poikkeen. Onkohan se tuolta jostakin. Ei lähde sieltä, tuossa on kynnet tuolla sivulla. Eikä se lähde sieltäkään. Mä oon välillä aika tiukassa. No tuolta nurkasta se näkyy lähtevän tuolleesti. Ja sitten näkyy ruuvi oleva tuolla. Aukastaanpa se tuolleesti. Ja tuolta sorhataan sitten tämä boksi auki. Noin. Ja tuolla näkyy tuommoinen piirilevyn pätkä ja sitten siinä on batteri vielä. Otetaanpas tuo poikkeen. Tuo ruuvi tuosta. Joku noin. Sitten katsotaan lähteekö se tämä lätkä tieltä sisältä. Taitaahan tuo lähteä. Ja tuon näköinen häkkyrä. Siinä on se lähetin ja tuolla näkyy sitten olevan tuo antennikieppikin tehty tuohon levyllä. Ja se kulkoon tuommoisen kiemuran tuonne. Tuolla näkyy olevan joku juotuspistekin, jos sinne saisi piuhan pätkän kiinni. Mutta ensin pitää ehtiä tuosta kytkimmeltä nuo toiminnot, että mitenkä päin se pelloo. Otetaanpas tuo batteri irti tuosta, niin se ei jysäähä. Lähtisiköhän se hyvin niin pitkälti tuosta välistä. Ei lähde siitä. Nämä on joskus semmosia rimpulloita vähän, että mistä sen sopituun batterin poikkeen kaivettua. Tuolta se lähti.
Noin. Sitten otetaan ylleismittari tuosta ja pannaan tuohon piipparialueelle se tuolle se pello ja tuota katsotaanpas nytten kun se olisikohan ne nuo kaksi tuossa pitelis tuota jotenkin päin noita noita ja sitten painetaan tuota nappia. Joo. Elikkä noihin kahteen piuhat taikka sitten tuonne noihin kahteen. Elikkä ne mennään niinku linjassa läpi tuolla tavalla ja toinen puoli mennään tieltä, niin otetaan nuo kaksi tuolta käyttöön. Pannaanpa siihen vähän narua. Narua väliin. Menisiköhän se tuommoiselle. Pannaan kolovi lämpimään ja tuolta vähän vaivataan sitten piuhoa tuolleesti. Noin ja noin. Siinä kun on nuo piät nyt, niin tinataan niihin pikkusen. Pannaanpas tuota kameraa lähemmäksi sitä, vaikka jotain näkyisi. Noin. Ja tuolta mä rupeen tuota, mikä siinä on tuossa kolovimpiassa, no nyt se lähti poikki. Niin tuota, juotetaan ensin nuihin vähän uutta tinnoa, että se paremmin imaso. Niin kuin nuin. Ja tuolle. Ja sitten se pitäisi saada tuonne kiinni. Näissä kannattaa käyttää aika ohuutta johtoa, tämäkin on vähän liian paksua oikeastaan tuohon, mutta kyllä se siihen saattaa imaista. Tuohon vaan lämmittelee sen kiinni. Ei imaisu vielä. Pannaanpas uudestaan. No, sinne pitää laittaa sitten vähän tinnoa tuohon tuonnekin pian. Noin ja tuon. Joko nyt? Semmän siihen ja tuo toinen menisi varmaan tuohon samalla tavalla. Noin. Siinäpä se. Sitten pannaan tuota kameraa vähän eteemmäksi tuolle ja otetaan ylleismittarin piuhat. Pannaan yksi naru tuonne piehän ja toinen naru pannaan tänne piehän, niin kokeillaan toimiiko se tämä yhteys tässä nyt sitten. Pysyisiköhän se tuossa nyt sen aikaa. No, noin. Sitten painetaan tieltä nappia, niin tuo pitäisi viheltää. Kyllä, yhteys toimi. Sitten, se on siinä. Otetaanpa seuraavaksi sitten tuo mikrokytkin. Tuossa näkyy joku entinenkin johto olevan vielä kiinni, niin otetaan tuo pois tuosta. Lähtisiköhän tuo noin. Se lähti siitä. Sitten kokeillaan tämä, että kumminko päin tämä pello. Pannaan tuohon ja vaikka tuon. Aha, se viheltää jo suoraan. Pannaanpas tuohon ja painetaan tieltä toisella käydä. Elikkä tuo kytkis noin päin.
Eli silloin kun luukku on auki, niin se kytkis nuo. Selvä homma. No sitten otetaan tieltä nämä piät tällä tavalla, tuo johto, mikä tuohon justiinsa laitettiin. Painetaan nuihin vähän uutta piätä. Tuollaisesti ja tuota sitten turataan nämä tähän kiinni. Pannaan vähän tuota tinnoa näihin johtojen päihin, niin se paremmin tarttuu sitten tuohon ja tuonne. Noin. Sitten lämmitellään ne tuohon kiinni. Tuohon menisi yksi. Noin. Ja toinen menisi tänne toiseen pian sitten. Tässähän on vaihtokädet tässä tuota, niin mikrokytkimessä, eli sen saa pelloamaan sitten niin kuin toisinkin päin. Mutta näin päin se olisi niin kuin tässä käytössä hyvä, että kun se luukku aukkii, niin silloin mikrokytkimen tuo lärpykkä tullaan niin kuin ulos tuolta. Ja sitten kun se on sisään painuneena tuolleen, niin se on niin kuin kytkimet kädet auki siellä. No joo. Nyt sitä päästään jo testoamaan. Pannaanpas batteri takaisin tuonne. Painetaan samalla tuota. Eli olisi niinku postin lukku kiinni nyt. Nyt siinä on batteri. Ja nyt kun vapautetaan tämä mikrokytkin, niin siitä pitäisi periaatteessa lähteä signaali ja tuo kello soi. Joo. Kyllähän sä pelloat. Ihan hyvä. Sittenpä tehdään silleen, että niin kokeillaan, pannaan tuohon tuota niin antennin johtoon vähän ihan tuosta tavallista lankkoa. Tuo pitäisi olla nyt oikeastaan kuminauha tai joku mihinkä väliin sen työntäisi, että se ei rupea soimaan. Pannaanpa se vaikka tuonne. Tuonne tuota murika alle tuollaista. Tuotin otetaan sitten tuonne kiinni. Noin. Nyt sinne olisi tuon verran tuota antennin johtoa perässä. Jos sillä nyt rupeaisi vähän niin kuin tulemaan kantavuutta sitten lisää. Nyt se pitäisi tämä keksintösuoja tänne takaisin taiteltua. Katsotaanpas miten se onnistuu. Tuonne vaan samalle paikalle mistä se lähtikin. Kyllä sen vielä männöisin. Sopii nuo johot justiinsa tulemaan tuolta välistä. Niille pitää tehdä tuonne nurkkaan semmonen pikkunen lovi. Pikkunen lovi tuohon muoviin, niin ne sopii siitä tulemaan sitten ulos. Noin ja tuon. Ja tuohon piti olla se hengetön ruuvi sitten. Tuollaisesti ja tuo pannaan tuohon. No niin. Sitten pannaan luukku kiinni. Se on noin päin. Tuo pitäisi käydä tuonne. Ja se pitää tuoltakin leikata pikkusen. Noin. Niks naks. Näistä sopii vaikka minkä näköisiä kun kehittelyä. Noin. Siitä tullaan aika
hermettinen paketti ja sitten pannaan tuonne tuo lukkoruuvi, että se pysyy kiinni. Katsotaanpas vielä, kun se sopii. Nyt se pitäisi soida tuosta napista. Ja sitten se pitää soida tieltä mikrokytkimestä kiinni. Eli nyt kun vapautetaan tämä tuossa luukku auki postin ja tuli, niin se lähtee soimaan. Joo. Sitten nämä viritykset vaan postilaatikkoon. Jatketaanpa siitä. Joo, siitähän se jatkuu. Nyt on laatikko siinä. On tuommoinen roosteripönttö ja tuota alumiinilirpake on tiellä. Tuonne kävi tuo mikrokytkin niin aika hyvästi. Sitä pitää vähän kiänteä tuota. Mihinkäs minä nyt jätin ne pehit? On tuossa jottipehit. Tuohon vähän semmoista nokkoa kiänteä, että se ei hankko niin kauheasti tuohon peltti. Joo. Hieno sijä, että nyt se naksahtaa. Ja palo sitten tuonnekin. Nyt on tässä ei ole muuta sitten kuin tuota heittelee nämä systeemit tänne ja pannaanpas tuo lähetin tuonne lautaan sisälle. Tässä on joku tämmönen kaksipuolinen teippi kiinni. Sillähän se kestää tulla seinässä kiinni. Otetaan se noin. Katsotaan sille semmonen hyvä paikka. Tämähän nyt voisi olla periaatteessa missä vaan. Pannaan sen tuonne vaikka tuonne pohjalle. Olisiko tuossa hyvä? Niin kuin noin. Sitten tuon roikan tuota niin teippoa tuonne seinään kiinni, vaikka se ei tuki koko laatikkoa sitten. Ja tämä antennijohto, mikä lähtee tästä, niin tiellä kun on laatikon tuota, niin takaseinässä on reikiä, niin se voi jonnekin niistä pujottaa sitten pihalle tuon langan. Ja tuote nyt on vähän liikkoakin, että tuo olisi tarvinnut noin pitkä olla, mutta eipähän siinä. Pitää se niputtaa tuohon vaan ja lyövä kiinni. Päästään testoamaan, että niin pelloa kuin tämä systeemi. Sehän pitää käydä hakemassa tuota teippiäkin jostain tuolta. Tempas on nämä tänne kiinni sitten. Joo, jatketaanpas tuosta. Joo. Siinä se alkaa nyt rototyyppi olemaan valmis. Tuolta mennä nurkasta nuo johot tuolla ja tuota soppii postia tuohon noin päin. No niin. Sitten pannaan luukku kiinni tuosta. Tuolla viisiin ja tuota nostetaanpas laatikko oikein päin, niin koetetaan testoamaan toimiiko se. Sitten käydään tuolla pihalla testoamassa kanssa vähän pitemmässä matkassa, että mitenkä se jekkas on. Semmonen tappas. Pannaanpas tuohon nytten tuota, siinä on nytten tuo valo vielä. Tuolta kun se soittaa se iänenkin. Testataanpas nytten kun luukku aukastaan tuosta. Näkyy pelloa. Sitten tehdään semmonen kantavuustesti. Joo, siinäpä se nyt on postilaatikko testissä. Antenni lähtee siltä takkoa tuolleesti ja lähdetäänpä kahtelemaan, että niin missä se on se vastaanotin sitten. Vain tuonne rantaan. Eipä se tässä oikeastaan tarvi sen pidemmälle kantoa tuo systeemi. Sehän löytyypi tieltä sitten. Se on tuossa noin. Rapulla. Tuolleesti.
Jätetäänpäs kamera tähän tällä tavalla ja tuota niin lähdetään sitten kahtelemaan, että pellaako tämä systeemi niinku pitää. Ääni tulloo siitä, jos se pello. Kyllä, kyllä. Näkyy kuuluva ihan tuonne ylös asti tämä systeemi. Käydäänpäs nyt kahtomassa, miten sinne postia tuli. Onko kustinpolokemia? Mitenhän näyttää tuo vuorivillo? Linnut tulee tänä. Joo. Katsotaanpas nyt sitten lootasta, jotta niin miten sillä on. Pannaanpas tuo vaikka tuohon. Tuohon noin. Sittenhän se tarvii avaimet tietenkin. Tuo pannaan pelkälle tuolle valolle, että se ei liikata. Joo. Savon Sanomat näkyy olevan perjantai, 23. päivä huhtikuuta. Sillä tavalla. Hyvin toimii. Valo liikkuu siinä ja nyt se on pelkällä siinä valoasennossa tuo juttu. Siinä ne mikrokytkin sopii olemaan ja tuo kannattaa sijaittaa sillä, jotta niin se ei ole ihan tässä niinku höplällään, että sitä pikkusen matkoa pitää vettä, jos tuuli rempottaa tuota. Että se nyt ei ota sitten ihan tuollaisia kaikennäköisiä virehälytyksiä. Tämäkin on pikkusen vielä niinku... Nyt siinä on vähän enempi sitä. Se tuomasta liikettä tuultekköön, niin se ei anna sitten hälytystä tuolla. Sittenhän se antaa tietysti, kun se aukaistaan kokonaan. Mikrokytkimen sijasta pystyy käyttämään sitten vaikka retreleitä tuossa. Magneetin laittaa tuonne ja se retrelee tuonne runkoon jonnekin, niin se tekee sen kytkin toiminnan samalla tavalla. Eipähän siinä. Tämmönen patentti tällä kertaa. Ja tuolla antennilla suop sitten jatkettua sitä matkoa ja tämmöisessä peltilaatikossa, kun se on vielä, niin muuten se jää se signaali pyörimään tuonne laatikkoon. Se ei ole se kantomatka kovin hyvä. Mutta muovilaatikossa, jos ei ole pitkiä tuota, niin matkoja postilaatikolle, niin ei tarvi silloin tuota jatkoantennia laittaa ollenkaan siihen muovilaatikkoon pistää, vaan sen lähettimen tarralla jonnekin sinne sisälle kiinni ja tuota kanteen tekee sitten semmoisen mikrokytkimen, että se syö siitä sitten vetoa ja ohjauksen sille signaalille tuolleista. Joo, eipä siinä sen ihmeempiä. Ei muuta kuin rakentelemaan kaikki tuommoisia sitten. Ei tarvi hukkareissuja tehdä postilaatikolla. Niitähän on semmosiakin kelloja olemassa, mihinkä jää tuo valoa palaamaan tuohon sitten. Voipi kuitata sen sitten poikkeen. Tai jos ei löydy, niin voipa semmoisen rakentaa siihen sitten. Niin tuota, tämmönen tappaus tällä kertaa. Ei muuta kuin palataan astialle.